Itse olen niin aina ollut kiitollinen kaikki, mitä on niin täällä Suomessa niin saanut, että täällä on saanut koulutukseen ja kokemusta. Ja sitten jos joku ihminen niin tästä keskustelusta niin saa joku toivo tai toive tai pienenkin niin uskoa, että elämä on niin tarkoitus, sitten meidän niin työt on tehty. Niin. Se on niin spesiaali tämä sun polku tähän suomalaisuuteen sieltä, että sä oot lähtenyt sieltä hiiriä syövästä kyläpojasta yksillä shortseilla ja mennyt ghanalaiseen kaupunkiin ja tullut sieltä yksin Suomeen ja käynyt armeijan, susta on tullut suomalainen ja sä oot alkanut tienaamaan ja se ei ole johtanutkaan välttämättä ihan niin kuin siihen toivottuun lopputulokseen, että sulla on mennyt vähän perseelleenkin asiat sitten vähän pidempäänkin. Ja sit sulla on tullut joku rock bottom ja sä oot lähtenyt Kambodsaan ja hengellistynyt ja tullut jotenkin uudestaan. Ja tää tarina on niin sellainen, että meillä on kyllä tosi paljon opittavaa ja sulla on paljon annettavaa tämän tarinan kautta, koska me, jotka ollaan synnytty Suomessa, niin meillä ei ole kyläkokemusta ja nollasta lähtemisen kokemusta, mikä tuo sen perspektiivin. Nyt on ihan superarvokasta.